Morjesta vaan kaikille. Hei, tänään olisi tarkoitus lähteä perhokalastamaan. Ja kohteeksi mulla on valikoitu semmonen paikka, mitä ei ole moneen vuoteen päässyt kalastamaan. Ja se on Latokartanon koski. Ja se, jos jollekin on tuttu tää Latokartanon koski, niin se sijaitsee täällä Varsinais-Suomessa Salossa. Nyt tää koski on Metsähallituksen nimissä. Ja sitä on jonkin verran kunnostettu ja koekalastuksia tehty vuonna 2021. Ja en nyt muista ulkoa tästä raporttia, mutta taimenia löytyi muistaakseni 28 kappaletta, 26-28 kappaletta tältä tietyltä neliömäärältä tästä Latokartanon kosken ympäristöstä. Ja siellä oli paljon muutakin mielenkiintoista tietoa, että jos kiinnostaa, niin netistä löytyy tietoa tästä. Mutta joo, nyt olisi tarkoitus lähteä katsomaan, että tuleeko sieltä taimentaja monien vuosien jälkeen. Sitten vielä hiukka välineistöä kuntoon. Itse otin tähän reissuun Visionin GT Fourin kolmosluokassa pinturihommia varten ja sitten Visionin Hero kutosluokassa streamereille ja muille pikkukalan jäljitelmille. Katsotaan nyt sitten, mihin puree ja pureeko ollenkaan. Paikassa tosiaan on myös semmoisia kalastusrajoituksia, että täällä saa vaan perinteisin perhovälinen kalastaa. Eli perhokalastusvermeet ja väkäsittömät koukut täytyy olla. No niin, sitten vielä jostain alas. Katsotaan, päästäisikö me tästä jotenkin. Ui. Oi, oi, oi. Mennään vähän eteenpäin. Opa. Josko tuolta päässyt jostain ehkä paremmin.
Elikkä kyllä takaheittotila on kyllä kehnosti ja ja kävi pintomassa nätistä, voi olla, että joutuu pinturi laittaa kiinni. Vähän siima kiristyy, mutta roska. Oh, tottee vähän toisennäköiset siimat laittaa kyllä seuraavaa kertaa heittojen suhteen. Vielä spinduri. Ei, kato. Just otti. Samalla hetkellä. Jumman, suite. Vimpahan se siellä. Ui. Vimpa, vimpa. Otti niin vimmatusti. Hehe. Semmonen. Mä en kyllä näitten huulieskaan. Ui! Ja vimpaan taas.
Näis kyllä ihan potkua. Pieniksi kaloiksi. Tässä vaihtaa tuohon kolmosen keppiin selkeästi. Kalan näköinen. Nää on kyllä ihan siistejä. Semmoseen. Aha, tietenkin muutta siihen, että joku väkkäinen jäävä vai näyttääkö se vaan. Hoppa, hyi! Kastot mut sit. Ei! Vimman pötky lähti ottamaan sinne. Joo, hauskat rallit nämäkin antaa. Tää antaa kutua, tää on niinku veikeä värinen. Jaha. Kuinka parit heitot ja sitten ei voi olla päivä kulka. Komea appura. Yes, can you take the... Now it's recording, so just filming. No niin. En oo tämmöstäkään sitten perholla saanut, mutta suutari tuli perholla sieltä. Sen näköinen kaveri. Se saa lähteä takaisin tonne kulikoimaan vielä. Hei hei. Yes. All right, thank you guys. No niin, taas tuli päivä päätökseen ja toivottavasti nyt vähän saitte kuvaa, minkä näköinen on latokartanon koski. Se taimeni ei uupumaan, mutta kaksi näköhavaintoa pääsin tekemään taimenista. Ne oli kyllä tosi pieniä, mutta kuitenkin. Elikkä ei muuta, kyllä mä tänne lähden vielä yrittämään. Ja suutari oli tosi hieno plussa, se on toki oikein kunnon väännöt. En jotenkin olisi ajatellut, että ihan noin kovin vääntöjä. Harmi, että se ei videolle taltioitunut. Ja. Näillä mennään. Totta noin, niin ei muuta kuin muistakaa pistää kanava seurantaa, niin laitetaan latukartanon koskelta joskus toistekin jotain videopätkää. Kiitti kaikille ja nähdään taas. Moro!